Tadam! Rahapodin jakso 360 ja se on ainakin Ferrari. Olkoon sitten niin. Joo. Ja nyt on 360, se on tämmöinen erikoisjaksonkin paikka. Onko? On. Ihan parempaa seppälää laitettu sen takia päälle, että pikkutakki ja ties vaikka olisi vanha rippipuku. En tiedä meneekö päälle vielä. Niin. No vielä olkapäästä niin kuin mahtuu. Joo. Kuitenkin. Sen lisäksi, että 360, se aina seuraat jonkun auton mallin siihen tunkeen näihin jaksonumeroihin, mutta mietipä nyt. Niin. 360. Eikö soita mitään kelloja? No, mulla tulee kyllä sellainen arviointikuvio mieleen siitä. Joo, mutta mieti nyt 4 kulmien summa. Niin. 360. Niin. Tai sitten vaihtoehtoisesti sit asteluku ympyrässä. Niin. 360. Kyllä. Tai jos teet täyskäännöksen elämässä ja teet vielä toisen täyskäännöksen 360. Oliko toi vähän väkinäinen? En mä tiedä. No mieti nyt hei. Normaalisti ihmiset tekee 6 tunnin työpäivää. Niin. 6 tunnin työpäivässä, kuinka monta minuuttia siinä on? 6 tunnin työpäivässä? Niin. 360. Aivan. Mä sanoisin, että jakso, tässä on jotain Illuminati-meininkiä. Ja aivan ilmeisesti. Joo. On, kyllä. Mutta hei, leikki sikseen. Idea on tänään. Me tehdään nyt semmoinen 360 asteen oikein semmoinen röntgenkatse sijoittamiseen. Ei pelkästään katsota sitä yhtä pientä segmenttiä, missä mahdollisesti on osakkeet tai rahastot. Siitä me ollaan puhuttu 359 jaksoa. Niin. Nyt kun kaikki kootaan niin. tässä jaksossa yhteen, niin tämä koko maailma vähän niin kuin avautuu uudella tavalla. Niin, eli sijoittajan 360-asteinen niin kuin maailman paletti, katsomus, todellakin. kokemus, tästä voisi sanoa vaikka, että elämän salkku, mitä kaikkea se pitää sisällään. Okei, no nyt. Eli pieni sektori on niitä sijoituksia ja kaikki muut mahdollisesti tukee tai vie sua pois siitä, tästä sun elämän salkusta. Juuri näin. Kuulostaako tämä lähtökohta tälle jaksolle fantastiselta? No kuulostaa. No mutta hei. Mä ymmärrän tämän ihan hyvin. Se, joka sijoittaa tai säästää, niin sen elämään kuuluu myöskin jotain muuta kuin se pelkkä sijoittaminen ja säästäminen. Ja tavallaan katsotaan sitä niin kuin sellaisen sijoittajan-säästäjän elämään niin kuin koko sen 360 astetta. Että jos sektori 0–10 on se sijoittaminen ja säästäminen, niin siihen mahtuu aika lailla muutakin valintaa ja sellaista kohtalonivaa, joka vie sua johonkin suuntaan. Ja ihmiset eivät välttämättä miellä sitä sijoittamisena. Niin. Mä nyt puhun sijoittamisesta tämmöisenä kattoterminä kaiken näköiselle säästämiselle ja sun muulle. Niin. Että se on niin kuin helppo mieltä siihen. Tekemiselle, joka kantaa sut pitkälle. Joo, jotain sinne päin. Noniin. Mutta joka tapauksessa niin ensimmäinen sektori tästä 360 asteen ympyrästä, mitä me nyt tässä katsotaan. Joo. Niin ihan vaan nämä ETF, rahastot, tavallisimmat sijoitukset, mitä sieltä löytyy. Kyllä. Eli kuka tahansa sijoittaja voi niitä siihen poimia. Se saattaa olla, että tosi moni mieltä, että hei, tämä on se kaikki sijoittamiseen liittyvä asia, mutta se on oikeasti se aika pieni segmentti siinä. Kyllä. Ja tässä siis löytyy niin kuin monenlaista niin kuin sijoittajasäästäjää ja siis kunhan pitää huolen siitä, että aloittaa sijoittamisen ja säästämisen, että minimoi kulut ja että on pitkäjänteinen, niin sitten se tyylihän on ihan vapaa kuitenkin. Joo. Ja siis varmaan siellä segmentin sisällä niin ajallisesti joku aloittaa jollakin, siirtyy johonkin ja palaa johonkin tai löytää ekalla kerralla sit, mitä haluaa tehdä ja jatkaa sitä maailman tappiin. Siis tyylejä monta. Juuri näin. Ja tässä ei nyt oteta niin kuin sillä tavalla kantaa siihen asiaan, että se on ihan ok olla sellainen, että ei kiinnosta se sijoittaminen säästäminen sen enempää, että sä vaan ymmärrät matikan ja laitat niin kuin joka kuukausi vähän rahaa sivuun ja se menee jonnekin ja se hoitaa itsensä. Ja sitten on se toinen ääripää, jonka Jantterin tai Janniinan päivä alkaa sillä, että kello soi kello 5 ja sä googlaat, downloadat interwebistä uusimmat vuosikertomukset joltain XYZ-firmalle ja sitten sä niin kuin kahlaat ne kaikki 385 sivua läpi siihen kello 7 mennessä, kun sä oot juonut sen aamukahvin, ennen kuin sä sitten lähet sinne niin kuin lenkkeilemään niin, että sä voit tulla takaisin ja jatkaa lukemista. Niin ja sitten jos kuuntelee jotain aamukatsausta siellä, niin toisessa kuulokkeessa tulee
toinen ja toisesta toinen. Toisesta tulee rahapodi ja toisesta tulee niin kuin Inderes-podi ja kolmannesta voi ties mitä, mutta että se yhtään hetkeä ei anneta niin kuin mennä. Okei, joo, mä ymmärrän, se voittajatunti, se pitää käyttää tosi hyvin. Joo, just näin. Mutta se pointti on niin kuin tämä, että sijoitat tai säästit, niin kunhan se minimoit ne kulut ja pitkäjänteisyys ja niin kuin, jos sä oot pitkäjänteinen niin osakkeisiin, niin se on niinku siinä, ja sitten se tyyli voi olla loppujen peleissä ihan mitä vaan. Ja nyt se tässä yhteydessä nyt sitten sallittakoon. Joo. Tästä 360, jos menee seuraavaan sektoriin, mitä sieltä on tunnistettavissa, no sitten on vähän sellainen vararahastosektori, kun monella sieltä palkkatililtä, sieltä vedetään eka sivuun jotakin, täytetään semmoinen vararahasto, joo. Ja ylimenevät voi sitten siirtää aina kuukausittain sijoittamiseen, mutta se vararahasto se on tosi tärkeä olla täynnä, ja se on todella henkilökohtainen, että onko se 2 kuukautta, 3 kuukautta, puoli vuotta. Se pankkitili, jos on ylimääräistä fyrkkaa. No se voi olla pankkitili, se voi olla joku talletustili, joku muu vararahasto, vaikka patjan välissä seteleitä, who knows, en mä tiedä. Siinä haulikon vieressä. Joku kultaharkko hyllyllä tai timantti mamman sormuksessa. Siis joku semmoinen, minkä sä voit oikeasti, kun paha tilanne tulee päälle, niin laittaa lihoiksi. Vaimoa lukuun ottamatta, niin ei mulla kyllä ole mitään tällaista. Okei. I'm fucked. No, tässäkin se nähdään, että mä oon sellainen kävelevä varoitusmerkki, niin kuin mä oon tällainen täydellinen sijoittamis-säästämis-epäonnistuja, joka niin kuin ammentaa tästä omista kokemuksistaan, omista epäonnistumisistaan, niin kuin yrittää patistaa jengiä, että niin kuin, älkää tehkö niin kuin minä, I fucked it up, tää satuttaa, tää on niin kuin huonoa, tää stressaa, tässä ei ole mitään järkeä, tämä on pelkkää tyhmää, tehkää kaikilla muilla tavoin kuin mitä mä itse teen. No mutta jollakin se saattaa olla vaikka 3-5 luottokorttia, mitä ei muuten käytetä. Ne on kodin kassakaapissa, mutta koska niillä on sitä limittiä, että jos kaikki muu sakkaa nyt, niin sä voit periaatteessa polkasta sen limitin tappiin. Ne on niin käteistä rahaa käytännössä siinä tapauksessa. No niin, hei, tossakin on idea. Niin, koska jos sulla on jotain sijoituksia, minkä likvidoimisesta taas kestää semmoisessa tilanteessa, niin ne on se nopea apu siihen. Niin, paitsi jos koko pankkijärjestelmä loppuu. No se on mutta ehkä semmoiselle henkilölle, joka sitä pelkää, niin pitää olla niitä kultaharkkoja sitten. et jopa siellä Gambiassa, mihin sä voit paeta, niin ne ymmärtää, että okei. Sä voit niinku paikallisen warlordille tulla ja sanoa, että hei, et sä saat täällä puolikkaan ohjuksen, että säästää mun henkeni. Niin, vaihdatko tuo yhteen kalaan sitten? Niin, jyrsetään perheen kanssa sitä sitten. Joo, mutta siis niin kuin vakavasti puhuttuna, niin 90-luvun lama on laittanut sellaisia niin kuin arpia synnyttänyt niin kuin silloisiin nuoriin ihmisiin, että kyllä mä tiedän, että on ihmisiä, joilla on ihan niin kuin oikeasti niin reilu määrä pätäkkää tilillä just niin kuin pahan päivän varalle. Jotenkin tuntuu, että aika monellakin ihmisellä on sitä pätäkkää tilillä ja jopa vielä käyttelytilillä. Hirveästi on niitä tämmöisiä onnettomia tarinoita, kun joku nigerialaishuijari on tyhjentänyt koko tilin. Että sieltä on lähtenyt sitten 20 tonnia, 50 tonnia, jopa enemmän. Yhdellä tilisiirrolla, kun olet mennyt. Sanotaanko näin, että älkää uskoko etärakkauteen, niin me hoidetaan varmaan 99% näistä keiseistä. No mutta se kehittyy, kehitys kehittyy siellä ja sitten taas porukka vanhenee ja digitaidot rapautuu, niin tämä on se kombinaatio, mikä ei ole hyvä. Kun siirrytään metaversiin, eli tähän Facebookin uuteen niin virtuaaliseen todellisuuteen, niin mä veikkaan, että tässä tulee sitten toinen tällainen hyökyaalto tällaista niin kuin huijausta, niin tiedotetaan nyt tällä etupainotteisesti, että hei, älkää lähetelkö niitä rahoja yhtään mihinkään. Jos on pakko antaa rahaa jollekin, niin anna ne niin seteleenä tyypille, joka ilmestyy siihen nenään eteen. Ongelma se saattaa olla, että ja ei metaversissa, vaan ihan 3D-maailmassa. Joo, mä luulen, että se, että sä lähetät rahaa, niin sitten on menty aika pitkälle, että sä oot koukussa siinä huijauksessa, mutta suuri osa huijauksista on semmoinen, että sulle sujahtaa vaan, että hei, tuolla on joku postipaketti, odottaa sun hakua, että vapauta se pistämällä sun pankkitunnukset tähän ja sen jälkeen se on niin kuin bye-bye niille rahalle. Mutta siirrytään seuraavaan sektoriin näistä vararahastosta. Vararahasto oli nyt semmoinen, että pidät siellä sen verran, kun tuntuu hyvältä. Ei siinä ole mitään semmoista järkevää ohjenuoraa. Totta kai se vararahastokin voi tuottaa.
nykyisin korollekin maksetaan jotakin, ja sä voit saada ihan täysin riskittömästi käytännössä tuottoa sille sun vararahastolle. Oli se sitten tonnista vaikka 10 tonniin. Joo, oli se Big Bank, joka Kauppalehden vertailussa, muistaakseni eilen, ne teki sellaisen vertailun, mitkä pankkitilit maksaa nyt, tai mitkä pankit maksaa nyt niin kuin parasta korkoa, niin olisiko se ollut siinä 4 pinnassa? Et se on niin kuin mun mielestä jo ihan... Joo, jollekin määräaikaista talletukselle sitten. Jo. No mä en nyt muista, mä en lukenut sitä juttua. Okei, hyvä. No niin, mutta sitten hei, asunto. Joo. Nyt tämä on semmoinen taas erotteleva tekijä tässä seuraavassa segmentissä, tässä 360 asteen sijoituspallossa. Joo, ei puhuta kakusta. No ei se on nyt se ympyrä, missä on se 360 astetta, kun se on jakson nimi ja kaikki, niin se on selkeä homma. Tosi moni kuulija, tai ihan kuka vaan suomalainen, ei ne välttämättä miellä, että asuntosijoitus. Sä mahdollisesti hommaat kämppää perheelle, itsellesi, mietit muita arvoja siinä, että okei, kämppä on kämppä, sijoitukset on sijoitukset. Mutta tässä elämän isossa salkussa, ympyrän muotoisessa salkussa, niin mä sanoisin, että kämppä tai sijoituskämpät, ne on sijoituksia siinä, missä kaikki muutkin osakkeet tai rahastot. No niinhän se on. Asua pitää. Sehän niin kuin, se on se lähtökohta ja tavallaan, koska se on tällainen niin kuin pakko, että se on niin kuin edellytys olemiselle, että täytyy asua jossain, niin sitä ei niin kuin välttämättä sitten sitä omaa asuntoa, omaa pesää ei sillä tavalla mieti, että se on niin kuin tällainen rahallinen transaktio, vaikka se niin kuin mitä suurimmissa määrin on juuri sitä. No vielä ei pysty siellä metauniversessa asumaan, että jossain se täytyy olla se kotiosoite. Mutta kuten sanottu, niin pitkäänhän Suomessa oli traditio semmoinen, että omistusasuminen. Joo. Siihen kannustettiin ja suomalaiset on rynnännyt omistusasumaan suhteessa paljon enemmän esimerkiksi kuin monet muut vaikka Keski-Euroopassa. Eli idea oli se, että okei, menet siihen asumaan ja pari vuotta asut, niin sitten sait verottomana myydä ja mahdollisesti nämä asuntolainakorot, niistä sai hyvät vähennykset ja siinä oli monta juttua, minkä takia se kannatti. Ja okei, no sitten se on selkeä homma, että kun se on vähän pakko ja siihen mennään, niin se ei tunnu semmoiset sijoitukselta. Mutta totta kai, että jos sä hankit asunnon, niin kyllähän silloin varmaan niinku merkitystä, että jos et sä näe asuvasi ihan maailman tappiin asti siinä asunnossa, niin että onko se myös hyvä finanssisijoitus. Ja kun aikaisuutta jättää, niin joka tapauksessa joku laittaa sen kämpän mitä suurimmalla todennäköisyydellä lihoiksi. Että jos miettii tällaista pitkää kaarta, sun elämänkaarta. Joo. Ja sitä, että miten sä kasvatat pääomaa, josta mahdollisella jälkikasvulla tai kuka tahansa, ketä sä nyt haluat jeesata siinä vaiheessa, niin olisi jotain hyötyä, niin kyllä se vaikuttaa siis siihen hyvinkin ratkaisevasti, se kämppä. Niin, että onko se läpsystä vaihtoa? Onko se seuraava sukupolvi, niin jossain vaiheessa siirryt sinne hoitokotiin, niin läpsystä vaihtoa, niin sitten tähän teidän suvun hallussa ikuisesti olleeseen hirsihuvilaan sitten muuttaa seuraava sukupolvi vai onko se sillä tavalla, että se on väärässä paikassa, väärän muotoinen, ei kiinnosta, se menee siinä vaiheessa jonkinnäköiseen myyntiin. Niin ja jos ei muuta, niin perintöverojen maksaminen pitää huolen siitä, että tällaisen vaurauden kartuttaminen ei yksinkertaisesti onnistu, ellei sitten jälkeläisillä on tarpeeksi hynkkyy tai kuolinpesässä tarpeeksi löysää rahaa vielä kaiken lisäksi maksamaan se perintövero, niin sitten nämä tyypillisesti joutuu laittaa myyntiin, niin kuin tapahtuukin. Ja näin ollen suomalaiset pysyy edelleen köyhinä. Joo, mutta tässä on myös sekin homma, että kun sä hommaat omistuskämpän, sä harvoin sitten siirryt esimerkiksi siitä, että sä myyt sen vaan ja muutat työn perässä mihinkään. Sä oot myös jumissa siinä. Niin. Ja se pitää myös mieltää, että okei, nyt jos sä mietit tätä sun tukikohtana, se kansi olla semmoinen tukikohta, että tätä tukikohtaa voi käyttää pitkään, eikä vaan vaikka vuoden. Ja sen jälkeen saat sitten, että mulla on vähän tänne tukikohta, millä mä en oikein tiedä, mitä mä tekisin sillä. Niin. Koska toinen vaihtoehto loppupeleissä, että pistät vaikka, oot asuntosijoittaja, pistät sen vuokralle. Sulla voi olla yksi iso kämppä tai monta pientä kämppää, ja sit sä asut itse vuokralla siellä, missä sun muiden syiden takia pitää asua. Juuri tai näin. Sieltä löytyy sopivampi. Mutta asunnoissa niin harvemmin tässä niin kuin transaktiomielessä välttämättä voitolle jää, koska siellä on paljon kuluja liittyy siihen, että sä veivaat jotain asuntokantaa, ostat myyt. Että totta kai se on se 2 vuoden kuluttomuus, niin verottomuus, jos oot siinä luukussa asunut, mutta harva tätä ajoitustakaan nyt niin hyvin tässä
tässä kuviossa pystyy matchaamaan sitten? No ehkä ei, mutta mulla olisi niinku sellainen neuvo, että niin tai näin, niin hanki kämppä, joka myös tulevaisuudessa sijaitsee niinku kasvukeskuksessa. Onko se mikä kasvukeskus tahansa. Ja kun sä niin kun, hankit sen, niin jos se sattumoisin se kasvukeskus on siellä, missä sun pitää asua, niin hyvä juttu, muuta sisään, asu siellä. Sitten jos tarvitsee lähteä, älä myy, pistä vuokralle ja ota siitä vuokratulot itsellesi ja lyhennä sitä asuntolainaa ja hyvässä lykyssä, jos jää jotain ylimääräistä, niin voit vielä asua jossain pienemmässä kämpässä, niin kuin saada osan siitä vuokrasta, jos sä asut jossain muualla ja sä vuokraat sen kämpän, niin voit saada siitä vähän tuloja niin kuin senkin kämpän vuokranmaksuun, niin tai näin, mutta joka tapauksessa niin kämppiähän ei tarvitse välttämättä myydä ja kämppien arvot tyypillisesti nousee kohtuullisella tahdilla ja sitten kun sulla on vaan ihan niin kuin nuorilla ihmisillä, jotka hankkii sen ekan asunnon, niin tolkuttomasti vipua, niin siitä saa sitten kaikkien siunausten ja tällaisten niin kuin poistojen jälkeen, niin sitten ehkä kuitenkin ihan kohtuullisen tuoton pitkässä juoksussa. Pakko sanoa yksi juttu tähän vipuun. Moni nuori, joka ostaa kämpän, niin ehkä ei miellä sitä sijoituksena, riskisijoituksena. Jos mietit sitä, että todella pienellä omarahoitusosuudella, vaikka 5% omarahoitusosuudella, 95% lainaa, no parhaimmissa tai pahimmassa tapauksessa kyllä. Ja tarkoittaa sitten, että otat, niin sä saat se on käytännössä osamaksusopimus, missä sä omistat siitä aluksi 5%, mutta sun riskit on tasan 100% tästä keissistä, ja se vipu tässä keississä on 20-kertainen. Missään, esimerkiksi tässä ensimmäisessä sektorissa, missä puhuttiin osakeista rahastoista, kukaan ei edes harkitse tämmöisillä riskikertoimilla olevia keissejä, mutta asuntosijoittamisessa jostain syystä, ja varsinkin kun se on oma kämppä, eikä mikään tämmöinen asuntosijoituskeissi, jonka sä laitat vuokralle, niin voi olla, että lyhyelläkin harkinnalla mennään sisään. Joo, ja tosiaan tuollainen 20-kertainen vipu, niin se tarkoittaa sitä, että vaikka se olisi pienempikin vipu, niin se tarkoittaa käytännössä sitä, että jos kämppien hinnat keskimäärin nousee reaalimielessä 3% vuodessa tai jotain tällaista, niin sellaisella 20-kertaisella viivalla, niin se meinaa, että se on aika hyvä vuosituotto. Et siis tavallaan siis tällainen välttämättömyys kuin asuminen, niin koska se on sellainen, mihin saa paljon lainaa, yritän mennä pankkiin sanoa, että mä haluan 20-kertaisen vipun tähän mun osakesalkkuun ja laitetaan tämä osakesalkku tuohon vakuudeksi joko. Niin, tai mun osakeyhtiölle mä haluan tähän bisnekseen mennä mukaan. Joo, 20 vivulla, niin ei muuten onnistu. Mutta asuntojen osalta tämä onnistuu ja sen takia se on tavallaan niin kuin lähtökohtaisesti ihan fiksu pitkäjänteinen juttu. Ja se niin kuin puoltaa tätä niin kuin omistusasunnon hankkimista vuokra-asumisen sijasta, koska se periaatteessa niin kunhan ne on niin kuin suurimmin samalla hehtaarilukemalla se vuokramäärä versus sun lainanhoitokulut lyhennyksineen, niin se tarkoittaa sitä, että koko ajan säästät ikään kuin itsellesi. No se on hyvä, että jollain tavalla koko ajan säästät. Tässä ehkä asuntokuviossa, mikä on muuttunut tässä, sanotaan viimeisen 10 vuoden aikana, on just tämä korkovähennys. Asuntosijoittaja saa täyden 100% korkovähennyksen. Ja sitten jos sä asut itse siinä asunnossa, eli se on sun omakäyttöisen kämppä, niin se on käytännössä 0. Eli, ja jos toi alkaa kiristää, niin muuta pois. Niin, että periaatteessa mietit sitten, että no jopas nyt on, että miksi näin päin, mutta pitää vaan joskus, tilanteet muuttuu. Verolait käyttäytyvät in mysterious ways, tai miten se menee tämä vertaus. Mutta se on ihan mielenkiintoista sitä, että miten jatkossa tämä omistusasuntosijoittaminen, asuminen Suomessa, niin onko se näin suosittu enää kuin se on tähän asti ollut? Koska nyt on vielä se, että kuten sanoit, kasvukeskukset, että ihan joka Suomi ei kukaan sano, että sieltä pitäisi nyt näitä luukkuja poimia, koska tässä voi olla vähän semmoinen, että tietty määrä tuolla jäljellä musiikki soi, jossain vaiheessa musiikki loppuu, kenelle jää se musta Pekka käteen. Juuri näin. Periaatteessa tulevaisuudessa niin todennäköisesti tämä kuvio tulee toimia sillä tavalla, että
ihmisalkio lähtee kasvamaan, ihminen syntyy, käy koulut, pääsee duuniin, hankkii ekan asunnon, siihen tolkuttoman asuntolainan, ja se asunto sijaitsee ihan missä tahansa päin maailmaa. Ihan missä tahansa? Ihan missä tahansa. Todennäköisesti tämä lainamarkkina tulee muuttua sellaiseksi globaaliksi mössöksi, että pystyt periaatteessa saamaan sen asuntolainan minne tahansa päin maailmaa asuntosijoitukseksi. Ja näin ollen, niin sä voit saada niin kuin ostaa vaikka kämpän Tokiosta ja laittaa se siellä vuokralle, ja siellä on sitten infrastruktuuria sille, että joku katsoo sen perään, pitää huolta, että kaikki sujuu ja kertoo sulle, että miten paljon tässä niin kuin tavallaan hyötyä syntyy ja avot, ja sitten sä asut itse vuokralla jossain muualla, mutta se pointti on se, että sä oot laittanut tällaisen asuntosijoituksen niin kuin, rahoittamaan sun vaurastumista, eli sä periaatteessa löydät jostain päin maailmaa sellaisen tilanteen, missä korkokulut alittaa sun arvonnousun siitä kämpästä, joka tulee kahta kautta lyhennyksen ja sitten toisaalta arvonnousun kautta ja avot. Ja tämä johtaa tietenkin siihen, että siellä missä kaikki haluaa asua ja omistaa, niin ei puhuta enää Helsingistä tällaisena kasvukeskuksena, vaan puhutaan Tokiosta tai Myanmarista tai niin kuin mistä ikinä. Ja kaikki maailman ihmiset sijoittaa heti sinne, plop. Ja kunnes hinnat nousee niin korkealle, että se markkina ei enää kannata, ja sitten siirrytään seuraavaan kaupunkiin ja näin, ja sitten pikkuhiljaa tämä koko kuvio tasoittuu sillä tavalla, että se on aika tasasta tappavaa niin kuin markkinaa ympäri maapalloa. Niin, että heinäsirkka parvi, eli nämä asunnosijoittajat tietysti ne siirtyy kaupungista toiseen. Niin siis, koska sehän on vaan laskelma. Ja ensin sijoittaa, niin kuin miettii, jos tänään eletään tätä päivää ja huomenna on sellainen markkina, että kaikki maailman ihmiset pystyy sijoittamaan ihan, niin kuin hankkia asunnon ihan mistä tahansa. Saa ne lainat niin kuin asuntoon ihan missä tahansa päin maailmaa. Niin ensin katsotaan totta kai sitten se kaupunki tai asuinalue, jossa se kaava näyttää mahdollisimman hyvältä. Eli kämppä ei maksa paljon mitään, vuokratulot on ihan kohtuulliset, ja sinne on niin kuin, siis se on kasvukeskus, se on tukkua, se on miljardi ihmistä on tulossa just sille alueelle asumaan. Ja sitten kun se on kallistunut liikaa, tai siihen pisteen, että tämä equation ei enää toimi, niin sitten siirrytään seuraavaan paikkaan. Ja tämähän niin kuin palvelee itse asiassa ihmiskuntaa todella hyvin, koska sitten kämppiä on siellä, missä niitä tarvitaan, ja ei tarvitse ihmetellä. Joo, tuo olisi kyllä mielenkiintoista sitten. Ehkä me ei ihan vielä olla tuolla, mutta sä oot nyt katsonut tulevaisuuslaseilla tätä touhua. Ja mä joskus nuorena jantterina, kun mä asuin Singaporessa kuukauden, niin kuin mä maininnut, niin kysyin Aktialta pankkilainaa, että ostaa kämpän Singaporesta, ja se olisi maksanut 360 000 Singaporen dollaria silloin, ja tässä nyt muutama kuukausi sitten, kun mä kävin siellä samaisessa rakennuksessa, joka oli vasta niin kuin rakenteella silloin, niin se saman kaksion hintahan oli jotain 1 miljoonaa. Ja nyt se oli jo keskellä viidakkoa siellä. Ei kun keskellä cityä, että okay. Just näin. No hei, nyt on taas se ympyrä, 360 astetta siinä. Me siirrytään seuraavaan sektoriin, mikä on koulutus. Valitettavasti, jos olet liian vanha, eli vähän niin kuin me tässä, tämä rupeaa pikkuhiljaa olemaan silleen ehtoopuolen asiaa meille, mutta moni. Puhu vaan itseksesi. Okei. Siis 50 ei ole mikään, ja voi edelleen oppia uusia asioita päinvastoin kuin se jatkuva oppiminen, kyllä. No. Mutta jos nyt mietitään sitä, että olisi vähän sellainen nuorempi janttari, joka tekisi sellaisia isoja valintoja, että haluun. Tai Janniina. Sä jaksat aina muistuttaa tätä, mutta kyllä, se on just näin. Mä oon Vogue. Joo. Mutta koulutuksen osalta, eli mitä ja missä, tämmöiset peruskysymykset, eli kun sä oot selvittänyt, että mitä sä haluat opiskella ja missä. Ja nyt on niinku, ehkä täytyy miettiä sitä, että kumpi niistä on tärkeämpi, mitä vai missä. Eli jos sun tähtäimessä on, että sä haluat jonkinnäköiseksi sijoittajaksi,
koska me nyt ollaan rahapuolissa, me puhutaan sijoittamisesta. Okay. Voi olla muitakin arvoja, mitkä määrittää sitä sun koulutussuuntaa, mutta tässä kontekstissa... Highly overrated. Joo, no joo. Okei. Eli jos sä haluat kasvaa sijoittajaksi, niin tämä pitäisi jollain tavalla tukea tämä koulutus suuntautuminen sitä, että okei, sä opiskelet sitä, niin se vie sut monta askelta lähemmäs sijoittamista. Esimerkiksi ihan vaan ylioppilaspohjalta aika harva ymmärtää sijoittamisesta yhtään mitään, valitettavasti. Ei siellä koulussa hirveästi aikaa käytetty siihen. Mutta jos sä haluat oikeasti sijoittajaksi. Tai yrittäjäksi. Niin. No nyt sä mietit sitä mitä missä. Se on niin vähän sama asia. Yrittäjäksi, joo. Niin. Joo. Sun täytyy ymmärtää, mistä se lisäarvo syntyy ja miten lisäarvoa luodaan ja missä on potentiaalia. Niin. Mä sanoisin, että tästä on tärkeämpi se mitä, missä. Koska esimerkiksi näiden pääkaupunkiseudun mammanpojille ja iskän tytöille. Niin. Huomaat sä? Joo. Niin, kato, että sä kehitit. Niille tekisi varmaan ihan hyvää lähteä tuonne pikkusen outskirtselle. Mitä? Niin kuin Turkuun? No vaikka... No ei nyt niin pitkälle mennä kuitenkaan. Pidemmälle jänkhälle. No niin, okei, vielä pidemmälle. Vielä pidemmälle. Okei. Sellainen 5 vuoden stintti. Joo. Ihan vaan silleen, että opiskelet siellä. Oletko sä niin kuin Oulusta nyt vai Reykjavikista? No vaikka vielä pidemmälle. Oho, okei. Tai vaikka vielä idemmässä tai pohjoisemmaksi tai onhan näitä ilmasuuntia. No niin, 360. 360. Joo. Ihan vaan sen takia, että se mitä, eli missä sä näet, että minkä koulutusohjelman sä otat haltuun itsellesi, se on tärkeämpi kuin se, missä sä olet. Sen takia, että jos sä oot ollut liian pumpulissa täällä pääkaupunkiseudulla, niin se voi olla, että sä et ota itsellesi sitä optimaalisinta koulutussuuntaa, kun sä et pääse sinne. Ja sä otat itsellesi jonkun toisen sen takia, että se on vaan lähellä. Joo, mutta ensinnäkin aloitetaan nyt siitä, että sähän kyllä pääset, jos sä haluat, ja jos sä et pääse, niin sit sä et ole halunnut tarpeeksi. Eikö tämä näin mene? Silloin se on ollut aktiivinen päätös siitä, että mä haluan uhraa näin paljon tämän asian eteen, jolloin sä aktiivisesti päätit, että enpä nyt sitten pääse tonne. Mä yritän sanoa tällä, että se ei ole mikään rangaistussiirtola lähtee sieltä äidin helmoista jonnekin muualle. Koska jos sä mietit ihmiselämää, ehkä ei meidän kohdalta, mutta tämmöisten nuorten kohdalta, se opiskelu, sanotaan, että se on se 4-5 vuotta tämmöinen stintti, rykäsy. Sä saat sen minimitiedot kasaan, millä sä sitten pystyt siitä eteenpäin. Niin suhteessa siihen, että sä voit käyttää niitä tietoja, sä seuraat 50 vuotta. Niin eihän se nyt 5 vuotta niin tunnu yhtään missään. Ei. Ja toisaalta, jos sä teet sen väärän valinnan, että saat sen 5 vuoden mukavuuden haluisuuden takia, jäät lutkuttaa sitä tuttipulloa sinne kotiin, kun sun olisi pitänyt lähteä sitten juomaan viskiä jonnekin muualle. Maailmalle, niin sä kärsit sitten se 50 vuotta. Niin, totta. Kato tällä tavalla, kun tämä rupeaa menee. Mutta joka tapauksessa, että jos nyt mietit, että sä haluat sijoittajaksi, niin osa näistä koulutusohjelmista tai ammateista, ne tukee ehkä paremmin sitä, että susta tulisi sellainen hyvä sijoittaja. En mä tiedä, siis ihan vaan, jos nyt muutama esimerkki, rakennusinsinööri, jos sä haluat asuntosijoittajaksi, kyllähän sä ne kohteet ymmärrät paljon paremmin kuin joku turisti, joka ei tiedä rakennuksista. Rakennus näyttää hänen silmänsä kaikki ihan samalta. Kyllä. Sinulle se on pelkkiä lujuuslaskelmia ja materiaaleja ja kaikki, mutta se on niinku, jos olet Matrixin nähnyt, leffa, Matrix, niin siinä semmoinen vihreät hieroglyfit pyörii ja joku näkee ne eri tavalla kuin joku toinen. Vähän sama homma kuin tässä. Joo, ja yhteiskuntatieteellistäkin voi olla hyötyä ja no totta kai tämä universaali supertutkinto rahis, niin, niin siitäkin on hyötyä. No siis tässä on muita esimerkkejä, ekonomi vaikka numerot, me ymmärtää numeroita, mutta ei me nyt asuntosijoittamisesta ymmärretä muuta niiden numeroiden päälle oikeastaan yhtään mitään. Että me vaan virtaillaan niitä numeroita, näyttää tältä ja näyttää tolta. Mutta kannattaako se, niin se tiedetään kyllä. Niin. No sitten hei, ihan vaan matematiikko. Semmoinen, joka osaa matematiikkaa tosi hyvin, niin hän voi ottaa se lähtökohdaksi vaikka riskit. Niin. Sillä tavalla, että tutustuu niihin, minimoi niitä ja katsoo sitä kautta riskituottoasetelmat. Sitähän sijoittaminen se on niinku puhtaimmillaan. Niin, tai sitten jos on tällainen niin kuin, uskoo johonkin Warren Buffettiin, joka sanoo, että sieltä indeksirahastoon, niin tavallaan sä pidät sitä niin helvetin tylsänä, mutta että se toimii kustannustehokkaasti osakkeisiin ja anatolla ja pitkäjänteisyys ja näin poispäin. Mä hiffasin tämän. Joo, tämä ei vaadi tutkintoa. Mä aloin kelaa sitä, että okei, mitä mun nyt sitten pitäisi opiskella, jotta mun tämä niin kuin ansaintatyö olisi mahdollisimman
tuottelijasta. Joo, mutta kuten sanottu, niin sit sä operoit tosi pienessä nichissä. Kyllä. Tässä elämän 360 asteen sijoitusympyrässä. Kyllä. Et jos sä otat pelkästään ton lähtökohdan tässä. Warren Buffettin opit, ne ei jeesaa sua esimerkiksi asuntosijoittamiseen mitenkään. Ei, se on totta. Se on totta. Mutta sitten on tietynlaisessa sijoittamisessa, on niinku, se ei ole niinku avaruustiedettä, että tavallaan, että jos vähän niinku osaa laskea ja tutkii ja ymmärtää ja ottaa selvää, tietää niinku nämä peruslainalaisuudet ja varsinkin asuntosijoittamisen osalta. Mutta tässä ehkä vielä tässä koulutushommassa, eli se mitä täällä koulutuksella haetaan sijoittamiseen, sillä haetaan sinulle etulyöntiasemaa suhteessa muihin kilpailijoihin. Tarkoittaa sitä, että jos tuolla on joku kämppä myynnissä, niin jokainen 5 miljoonasta suomalaisesta voi sen ostaa. Ja kuka sen ostaa, se on ehkä tyhmän rohkein, koska hän sitten on mahdollisesti tarjoaa siitä enemmän kuin muut. Liikaa. Winner's curse. Ja mikä estää sua tekemästä näitä tyhmänrohkeita muuveja on ehkä se, että sä oot jollain tavalla haet sitä etulyöntiasemaa jossain suhteessa siihen muuhun populaan. Kyllä. Totta kai kaikki ei ole sitä samasta kämpästä kiinnostunut. Ihan vaan sen takia, että jollekin voi olla, että se kämppä ei kelpaa, se on liian romuna, se pitäisi remppaa. Tarvittaisiin semmoinen, joka olisi sekä kiinnostunut kämpästä, että remonttitaitoinen, että haluaisi siihen sijoittaa. Ja siinä tämmöinen remppataitoinen voi taas sitten loistaa tässä porukassa, että hän voi ottaa semmoisia oikein niin kuin kusisia luukkuja ja muuttaa siitä semmoisen unelmakodin. Mutta joka tapauksessa joku etsi sun pitää olla. Voihan se olla vaikka, että sä oot psykologi. Ihmistuntemus siitä, että jos sä pyörit asuntosijoittajana, tosi paljon tulee kyselyitä, että hei, mä haluan sulta nyt vuokrattaa asunnon. Ja sä tunnistat niistä, että kuka on se tyyppi, joka valehtelee sulle ummet ja lammet, korvat heiluen, ja saman tien kun se saa asunnon avaimet, niin se ei ikinä tule maksaa ensimmäistäkään vuokraa sulle. Et jonkunnäköinen etsi. Et muuten sä tuut aina takamatkalta muihin sijoittajiin nähden, jos et sä hae jotain etsiä. Ja sä voit hakea sen koulutuksen kautta. Se on totta. Ja siis niinhän se Buffettikin sanoi, että sijoita tai tee vain sellaisia asioita, joita sä ymmärrät. Että siinä mielessä niin ihan vissi pointti. Mutta sitten jos toisaalta näkee tämän tilanteen niin sillä tavalla, että sä ostat tämän niin kustannustehokkaasti ja osakkeet ja pitkäjänteisyys tulokulman, niin sä tiedät, että tämä pieni jonkun muotoinen tämän tyyppinen pitkäjänteinen säästäminen tuonne tuottaa jotain hyvää, sitten sä otat sen asuntolainan ja järkkäät sen asunnon jostain päin maailmaa ja se alkaa niin kuin tikittää itsekseen, vuokratulot kattaa korot ja lyhennykset, loistavaa. Ja sitten sä voit kolmantena jalkana niin ottaa ja miettiä sen sun uran sillä tavalla, että hei, mikä mua kiinnostaa, minkä näköisiä ominaisuuksia mulla on ja missä nämä niin kun, kaksi asiaa, niin kun, missä niiden yhtymäkohta on ja sitten lähtee opiskelemaan sellaista, niin sitten sä saat niin kun kolmannen kassavirran tavallaan elämässä, joka ei välttämättä liity yhtään niin kun, senkään vertaa näihin kahteen edelliseen. No just tähän uraan. Tämä olisi selvä jatkumo siitä, että sä oot valinnut jonkun koulutuksen, mistä sä sitten jonkinnäköisen valmistumisen kautta siirryt uralle. Kyllä. Eli mitä tämä ura tuo lisää tähän sun sijoittajakokemukseen? Onko se sillä tavalla, että sä kuitenkin käytät siellä 5 päivää viikossa, 8 tuntia päivänä lähtökohtaisesti aikaa? Viekö se sut pois tästä sijoittamisesta vai kohti sitä sijoittamista? Tarkoittaa sitä, että voi olla jollakin niin intensiivinen ja työ, mikä vie kaikki mehut. Joo. Ei siitä jää enää sen työpäivän jälkeen minkään näköisiä mahkuja, tai siis sä haluat vaan heittää aivot narikkaan. Kyllä. Ja suunnata tekemään jotain aivan muuta juttua, jotta sä selvitsit seuraavasta työpäivästä. Joo. Ei siinä nyt kiinnosta opiskella mitään Buffettin teesejä tai yhtään mitään muutakaan. Ei. Niin silloin tällaiset niinku pakettiratkaisut, jotka käytännössä peittaa 3/4 kaikkien muiden sijoittajien saamasta tuotosta, niin on tosi käteviä. Eikö niin? Mutta just näin, että joko sä voit päättää niin, että sä niin kun kohdistat kaiken sun tekemisen, sijoittamisen, asumismuodon ja sun uran ja
ja siis koulutuksen sillä tavalla, että se puhaltaa kaikki samaan hiileen. Se on niin kuin lähtökohtaisesti hyvä juttu, koska silloin sä oot niin kuin, jonkun asian superammattilainen. Sä osaat sen niin monesta vinkkelistä, että niin kuin tukkataakse elämä eteen. Tai sitten täynnä ääripää on just tämä, niin kuin, että sä pistät niin kuin säästöt automaatiolle, jonka seuraavaksi sä tiedät jo tänään, että sun sijoitusten suhteellinen tuotto kaikkiin muihin sijoittajiin, jotka on tuolla markkinoilla, niin kun sä nollaat sun kulut, niin ne on 10, 20, 30 vuoden kuluttua ylimmässä neljänneksessä. Meni ihan miten päin vaan, niin suhteessa muihin sijoittajiin, niin se on siellä. Sitten sä ostat sen asunnon jostain päin maailmaa, se hoitaa itsensä ja sitten sä ymmärrät, että se sun koulutus on sellainen ticket to ride, se on niin kuin, ja sä haluat mahdollisimman kultaisen tai platinum tiketin, että sä pääset, että sulla varmasti on duunia, sun tietomäärä on relevanttia tulevaisuudessa, hamaan tulevaisuuteen. Sä oot sellaisessa koulussa, että kun sä oot siellä käynyt, niin kaikki ovet on aina auki. Se voi olla niin kuin yksi ihan viisas Mennät, että rehtorin suositus takataskussa, niin se on kuin VIP-kortti backstakelle koko ajan. Mä tarkoitan sitä, että niin kuin koulutus, oli se taso ihan mikä tahansa, niin sehän on niin kuin lupa olla mukana tietyissä työnhauissa. Siitähän siinä on kyse. Koska työnhaut alkaa siitä, että okei, vähintään tämä koulutusaste. Ja sitten siellä aletaan tulee lisää vaateita. Ja vaikka sulla ei ole sitä koulutusastea, voit silti yrittää, mutta lähtökohtaisesti se niin kuin joku master's degree, joku maisteri koulutus on niin kuin lupa olla mukana tietyissä, niin kuin kisaamassa tietyissä töistä, jotka maksaa jonkunnäköistä palkkaa. Joo. Ja nyt sitten, jos tämä koulu on hemmetin hyvä ja niin kuin arvovaltainen, niin se on oikeastaan se ja sama, että onko sä lukenut filosofiaa tai matikkaa tai taloutta tai lääketiedettä muualla maailmassa, koska sä voit sitten sen jälkeen, kunhan sä nyt oot vaan saanut sen maisteripaperit käteen, niin sen jälkeen sä voit miettiä, mitä sä teet isona, pois lukien ehkä lääkäri. Mutta esimerkiksi Lontoossa, niin siellähän on niinku, voit opiskella filosofiaa ja lähteä Goldman Sachsille duuniin. Et siis se on vaan täällä Pohjoismaissa, missä me ollaan niinku tavallaan Joo, totta kai me ollaan täällä Pohjoismaissa ihan jumissa näiden meidän omien ihmeen vaatimustemme kanssa, mutta joo. Meidät kasvatetaan yliopistoissa niinku tutkijoiksi ja sitten me kuitenkin valitaan joku ura niinku yksityisiltä markkinoilta tai siis niinku työmarkkinoilta, jossa lähtökohtaisesti, jos sä oot opiskellut capital asset pricing modelin syntyä, niin sitten sä voit laskea sitä niin kuin siellä yhdessä pankissa, siellä yhdessä konttorin kubikelissa niin kuin hamaan loppuun asti, koska me ollaan jotenkin näin, niin kuin, jotenkin en tiedä mitä, mutta siis niin kuin vähän rajoittuneita. Joka tapauksessa Suomessa ja maailmalla ja näin, niin se niin kuin, maisterin paperit tai niin kuin, mikä se nyt on, kandidaatin paperit, niin nämä on niin kuin tietynlaisia lippuja, että sä saat niin kun lähteä hakemaan duunia jostain tietyltä tasolta jostain. Mutta mun mielestä tätä ei kannata miettiä näin high-levelisti, ihan vaan sillä tavalla, että mun mielestä kannattaa. Kun mieti tätä, että sä opiskelet jotakin, joo. Ja missä työpaikassa sä toimit? Sä voit olla vaikka asunnon välittäjä, sä oot rakennusinsinööri koulutukselta, sit sä oot asunnon välittäjä ammatiltas. Ei tää ole varmaan mahdoton kombo. Joo. Ja idea on se, että tämä työ itsessään vie sua lähemmäs niitä, jos sä haluat toimia asuntosijoittajana. Sä näet töissäsi 8 tuntia päivässä, 5 päivää viikossa, aika monta päivää vuodessa näitä keissejä, sijoituskohteita, potentiaalisia sijoituskohteita. Kyllä. Ja sulla on periaatteessa sitä omaa taustatietoa, sulla on sitä työn kautta tulevaa kokemusta, näkemystä. Siis ja sulle näytetään niitä kohteita. Niin, ja sitten se on sillä tavalla, että sanotaan nyt vaikka asuntosijoittamisessa, siinä on monta muutakin juttua kuin pelkästään sitten, että paljon se vastike on, monta neliötä siinä on. Siinä on semmoisia juttuja, mitä vaan harjantunut silmä näkee. Eli mikä on tämä layoutti, mikä on myyjän tilanne tällä hetkellä, mikä on markkinoiden yleistilanne tässä. Sun voi olla ihan jäätävä edge toimii markkinoilla semmoisessa tilanteessa, kun sä oot se kombon miettinyt etukäteen. Kyllä. Mutta sitten niin. toisaalta niin toi on niin vaikea ala, että sä et pysty, jos sua myöskin kiinnostaa tuo, niin sä pystyt sitä niin kuin harjaantumaan siinä. Mutta joo, I get your point. Ja totta kai sitten. Se niin kuin suurin etu tuossahan on se, että sulle näytetään koko ajan kohteita. Joo. Ennen kuin kukaan muu kuulee niistä.
No totta kai sitten me molemmat toimitaan pankkialalla täällä, me päivittäin meidän sormien välistä valuu kaiken näköisiä sijoituskohteita. Sanotaan näin, että kun normaalille ihmiselle hän katsoo vaikka jotain rahaston nimeä, se vaikuttaa ihan heprealta. Niin, ymmärrettävästi. Niin. Meille se on sillä, että okei, tämä on tämän tyyppinen. Että okei, tämä on tällä logiikalla rakennettu. Että siis sekin tulee sen kokemuksen kautta, mikä työssä tulee. Kyllä. Ihan vaan sen takia, että näiden asioiden kanssa räplää päivittäin. Joo. Tietyt asiat on tutumpi kuin jollekin toiselle. Joku toinen on hitsaaja, sen pitää sitten se illalla, kun se on päivä hitsannut, niin itse opiskella ne samat asiat, jos se pysyy samalla levelillä. Et tätä mä tarkoitan sillä takamatkalla. Kyllä. Joo. Ja vähän niin kuin lääkäri, että siihen kannattaa, niin kuin, se on niin kuin hyvä, jos lääkäriltä vaaditaan, lääkärin ammatissa olevalta vaaditaan jonkunnäköinen lääkärin koulutus, koska muuten voi olla, että se track on vähän huono näissä niin kuin potilaiden hoitamisessa. No lääkäri on hyvä esimerkki tässä. He voi tuntea jostain lääkesegmentin yrityksistä jotakin, lääkkeestä jotain hansiolva. Mun mielestä toi koulutus ei vaan niin kuin esimerkiksi sijoittamiseen muuten vie eteenpäin kuin se, että niillä on hirveästi pätäkkää. Että okei, niillä on sitä pätäkkää. Mitä ne halusi, koska monella muulla ei ole. Että ne on unelmaduunissa, kaikki muut on ok, mutta sitä pätäkkää ei tule. Ylijäämää ei jää. Sä et voi sijoittaa. No niin, ja näin päästään just siihen, että nämä niin kuin, tavallaan sijoittaja-ihmisen niin kuin avut ei ole aina niin kuin ihan niin kuin sillä tavalla selkeitä, että se tulisi taiteileksi, mutta joo, auttaahan se, jos sulla on enemmän pätäkkää kuin vähemmän pätäkkää, jos sä haluat sijoittaa pitkäjänteisesti tai lyhytjänteisesti tai oikeastaan ihan miten päin vaan. Tosi vaikea kyllä miettiä tätä, että jos sä huomaat, että koska jokuhan saattaa olla tämä hehkulamppu, tämä sijoittamisen kipinä, niin. Se syttyy vasta, sanotaan 30-vuotiaana. Siinä on tehty periaatteessa ne valinnat, mitä sä opiskelit, missä sä aloitit työuran. Sitten sä huomaat, että ei vitsi, tai jollain tavalla tämä on väärä juttu, mutta se on todella vaikea sitten muuttaa tätä kurssia, koska se, että sä haluisit, mä haluaisin nyt teille duunia, mutta ei mulla ole niinku koulutusta eikä työkokemusta, että mä oon vaan tosi innokas. Niin se, että voihan olla, että sulle käy sellainen hirveä munkki ja sä pääset vaihtaa siinä vaiheessa, mutta se vaatii jotain ekstraa. Sellainen yleishuomio ensinnäkin, että jos haluat maksimoida sitä sun uran tuottavuutta, siis itsessään oli se ura ihan mikä tahansa, niin sun kannattaa se mieluummin ensimmäinen, mutta ainakin toinen tai kolmas duunipaikka 3 vuoden sisään, niin on hyvä olla sen oman alan niin kuin se supertyönantaja, sellainen niin kuin se maailman isoin ja kaunein ja kiiltävin. Että sä saat sen viivan sinne sun CV:seen. Että sä saat sen helkotin viivan sinne CV:seen. Tämä on asia, jota mä en niin kuin itse tajunnut. On niin paljon asioita, mitä mä en tajunnut nuorena. Niin meinaatko sä et sano, että jos sä oot kiertänyt 5 nakkikiskaa, se ei ole yhtä hyvä juttu, kun sä oot kiertänyt yhden pikku nakkikiskan ja yhden semmoisen ison nimen? No siis sanotaan näin. Mä olin 28, kun musta leivottiin toimitusjohtaja rahastoyhtiölle tai yhtiöön. Ja siis totta kai se oli sellainen, että siellä oli helkkaristi, se oli ikään kuin konserni ja rahasto oli niin kuin yksi tällainen määrämuotoinen juttu ja siellä piti olla joku toimarina ja mulle maksettiin nälkäpalkkaa ja omistajat teki kaikki rahat itselleen siitä, mutta antoi mulle niin kuin vastuuta ja antoi mulle CV-rivin. Kuulostaa hienolta, eikö? Mutta mä väitän, että jos mä olisin mennyt Goldman Sachsille ollut siellä associateina. Niin monta leveliä alempana, mutta paikassa, jonka kaikki tunnistaa. Niin, että sieltä lukee se Goldman Sachs. Niin mun ura näyttäisi ihan erinäköiseltä kuin mitä se näyttää nyt. Ja mä väitän, että se on näin. Ja tästä myöskin seuraa se, että sen takia kun siellä jossain opiskelee, jossain opinahjossa, oli se ihan mitä vaan, niin koska nämä isot superglobaalit kiiltävät supertyönantajat omalla alallaan, oli se mitä ikinä, niin koska siinä on tolkuttomasti tunkuu, niin kannattaa nyt ainakin pitää huolen, että oikeasti vääntää ne arvosanat niin tappiin kuin mihin oma nuppi riittää. Koska ne vaan kun siinä on 1000 hakemusta per ilmainen kesä niin kuin paikka, niin ne ensinnäkin katsoo, että okei, että kenellä on niin kuin huonot arvosanat, niin
saadaan niin kuin 90% niin kuin hakemuksista mäkeä ja sitten katsotaan, että onko tämä niin kuin määrämuotoisesti tämä hakemus tehty. Ei, kun tässä oli kirjoitusvirhe, se lähtee siitä. Ja sitten katsotaan, että jos jollain on ollut tällainen niin kuin extracurricular activities, eli sä oot ollut jossain retriitillä ja istunut paalussa niin kuin lotusasennossa ja miettinyt syntyjä ja syviä tai jeesannut nälkään käviä jossain päin maailmaa tai mitä ikinä, niin sitten niin kuin niille, joilla ei ole tätä, niin sitten ne lähtee. Sitten sä pääset siihen niin kuin tavallaan siihen ensimmäiseen duuniin, jossa on tämä niin kuin megaleima, se megalogo, joka niin kuin periaatteessa pitää ovet auki sulle forever after. Sä oot aina se Morgan Stanley-tyyppi. Sä oot aina se, niin kuin se on ollut NASAssa. Sä oot aina tämä joku, joka on ollut niin kuin Metassa tai Amazonilla tai Googlella. Sä oot aina niin kuin se tyyppi, joka on päässyt siitä yhdestä ensimmäisestä sikavaikeasta rekrystä läpi. Se on totta, että Suomessakin puhutaan monityyppiä, että joku ex-Google, sitä, tätä, tota. Eikö? Niin. Mutta mä tiedän, että hei, tuolla sun logiikalla, riittääkö, että sä ekana päivänä pyydät sen työtodistuksen, että sä saat sen rivi siihen, vai pitääkö se olla kauan? Kyllä mä luulen, että se 6 kuukautta riittää. Joo. Siis nämä on mielikuvia. Aivan. Sarjassa niin näitä juttuja, mitä mä oon mokannut elämässäni, niin mä en ymmärtänyt tätä arvoa ollenkaan, kun mä siis ajattelen, että hei, että se niin kuin osaamisen määrä on niin jotenkin relevanttia, niin ei ole. Leikkinä. Kyllähän näissä isoissa organisaatioissa, siellähän sut laitetaan sitten afterburnerille. Ensin sä menet 3 kuukauden tällaiseen, niin kuin, että näin olet decent googlelainen. Sitten sut niinku aivopestää siellä. Ne aivopestään johonkin tiettyyn muottiin ja sitten sä toistat Google niinku seuraavat 3 kuukautta ja sitten sä voit ottaa lopparit ja lähteä ja mennä ja tekemään ihan mitä sua huvittaa sen jälkeen, mutta toi kannattaa ehdottomasti ottaa. Eli tuommoinen tehomankeli pitää jossain vaiheessa syöksyä. Tehomankeli tai ei, mutta kunhan sen brändiarvo on CV:ssä mahdollisimman painava, niin näin. Ja siis nyt kun tämä on tullut sanotuksi, niin täytyy sanoa, että tekoäly ja kaikennäköinen muu, me eletään nyt tällaista murrosaikaa, että se voi olla, että itse asiassa tästä eteenpäin se niin kun sun tehokkuus, se mitä sä pystyt hyödyntämään niin kun tekoälyä, rakentaa itselle 100 tekoälyperusteista alamaista, jotka koko ajan tekee sulle niin kuin asioita niin, että sä oot niin kuin ihan supertuottelias. Niin eli toisin sanoen sun henkilökohtainen tuottavuus, sä oot keskittynyt siihen sen sijaan, että sä hankit jotain brändejä sun CV:hen, niin se voi olla, että me nyt just eletään valitettavasti sellaista aikaa, että tämä mun väittämä ei enää niin kuin ensi viikolla pidä paikkansa. Mutta meinaatko, että jos sä rakennat itse 200 Go-pilottia tekoälyllä, jotka kehuu sua mestariksi aamusta iltaan, niin Okei, mä tiedän, Mikka, että sä oot tehnyt ne 100 Go-pilottia ja ne kehuu kaikki sua mestariksi joka aamu. Ja sä oot sika taitava tässä hommassa, mutta jospa sä vielä kelaisit vielä yhden kerran, että mihin sun kannattaa ohjelmoida ne 100 Go-pilottia, että mitä ne de facto tekee sulle sun hyväksi, niin mä luulen, että you might have a lift off. Okei, mutta tässä oli idea se, että työura, se on moninainen juttu, mutta se voi joko erkannuttaa sut sijoittamisesta tai viedä sut lähemmäs, ja ei ole yhtä oikeat vastausta. Mutta se myös jeesaa, jos se työura on se lähde sille rahalle, mitä sä ainakin tässä sijoittamisen alkuvaiheessa saat irrotettua tähän mankeliin, koska mistä muualtakaan se tulisi tähän mankeliin, jos ei sieltä. Se on juuri näin. Ja sitten yhtä samaa hengenvetoa, niin täytyy kuitenkin muistaa, että sijoitustuotto on demokraattia parhaimmillaan. Se on ihan sama, sijoitat sä 15 euroa vai 15 000 euroa tai 15 miljoonaa euroa, niin jos sä oot sijoittanut johonkin tiettyyn sijoituskohteeseen, niin jos se sijoituskohteen arvo nousee 20% ja siitä on maksettu 3% osingot, niin kaikki ovat saaneet 23% tuoton. Joo. No sitten hei, totta kai tässä 360 asteen ympyrässä löytyy myös sektori, missä on perhe ja ystävät. Ihan vaan sen takia, että ei tässä tehdä hommia umpiossa. Vaikka tuntuu, että Suomessa niin voi olla, että tehdään. Periaatteessa Suomessa ei ole ollut, tai ollut vähän tabu puhua rahasta. Toivottavasti sekin on muuttumassa pikkuhiljaa. Että jos sä oot tavannut sun perhettä, ystäviä,
niin sä oot mieluummin puhunut vaikka säästää, että onpas tuolla liukasta ulkona, että on tässä vähän nyt säitä pidellyt. Okay. Yhtä hyvin sä voisit avata, että niinku kirjoilla perkele, Fortum taas tai bussin perällä manata Nokia tai ilota jostain Nvidiasta tai jotain muuta, niin katso, että kenen pää kääntyy. Niin. Kuka on sun hengenheimolainen? Kyllä. Kenen kanssa sä voit aloittaa keskustelun? Koska just tuli esimerkiksi yksi rahapodipalaute meille. Oli tämmöinen pariskunta, ja ne miettii, että aikuisiällä, että mistä sä löydät uusia ystäviä kavereita. Että hänellä on puolison kanssa, ne haluaisi puhua rahasta, säästämisestä, sijoittamisesta, ehkä samassa elämäntilanteessa olevien kanssa. Mistä sä löydät semmoisen keskustelukerhon, mihin tarttuu kiinni ja löytää sieltä semmoisia hyviä ystäviä, koska osa näistä raha-asioistakin on vähän sensitiivejä. Et sä nyt halua ihan kaikille niitä sun synkimpiä salaisuuksia paljastaa sitten, että mihin kaikkeen sä laitat rahaa ja millaisia tuottoja niistä tulee. Oletko nyt sanomassa sitten seuraava hengenveto, että Shareville? Sijoittamisen Facebook. No mä luulen, että nämä tämmöiset digifoorumit, ne on hallussa, mutta haluttiin vähän enemmän tämmöistä face-to-face live-juttua, että mistä niitä löytää. Joo. Ei se ollut välttämättä ihan helppo juttu, koska tässä on myös se häveliäisyysefekti, että kenen kanssa sä aloitat tämän keskustelun. Niin. Mutta mietipä nyt sillä tavalla, vaikka tässä perhepiirissä, niin on se nyt hemmetin hienoa, että sä voisit periaatteessa, jos sä oot ihan jäätävän innostunut sijoittamisesta, niin saada sun puolisot, lapset, jopa lapsen lapset innostua siitä, että teillä olisi jotain sukupolvien yli tapahtuvaa interaktiota sitten, että jos ennen oli se, että isovaari otti lapsen polvelleen tai vaikka ja nyt sä voit kertoa sitten, että Nokian historian hänelle sitten, niin. Että mitä kaikkea tässä on tapahtunut. Toinen vaihtoehto, että sä näytät hänelle, että kuinka halkoi pilkotaan ja saunanuuni lämmitetään tai kalastetaan. Mutta siis ihan tämmöisestä sijoittamisesta voidaan tehdä vaikka teidän perheen, teidän suvun juttu. Kyllä. Siis tästähän niin kuin esimerkki on niin kuin koulutus. Että koulutushan periytyy edelleenkin ja jopa Suomessa, vaikka täällä niin kuin kaikilla on lähtökohtaisesti mahdollisuus opiskella ihan mitä huvittaa. Että ja samaan hengenvetoon niin sitten niin kuin myöskin tämä niin kuin sijoitussävi, että ei tarvitse kuunnella rahapodia, kun sulla on himassa sellainen hotspot, jossa on niin kuin 15 eri laatusta sijoittajaa ja siellä kinataan keskenään, että onko stockpicking parempi kuin markkinoiden ajoittaminen tai indeksisijoittaminen. Kun mietin, että ylipäätänsä tämä, vaikka siellä kinattaisi, mutta siellä voi olla samaa mieltä, että sijoittaminen on cool, se on hyvä juttu, Joo. Koska saattaa olla, että te olette kaikesta muusta siinä perheessä eri mieltä. Te voitte olla lapsen kasvatuksesta eri mieltä, te voitte olla poliittisesti ihan täysin eri tavalla suuntautuneita, mutta silti te voitte olla sitä mieltä, että sijoittaminen on hyvä juttu ja te haluatte keskustella siitä. Sä sanoit kinaamista, mutta se on myös mielipideiden vaihtamista. Ei, mutta siis tämä on semantiikkaa, mutta siis kinaaminen on sellaista aktiivista mielipidevaihtoa, jossa molemmat osapuolet oppii, jos ne ei vaan lokeroidu johonkin aatteeseen. Joo, mutta seuraava kerran, kun olet jossain tupareilla, niin kokeile siellä sitten jotain firman nimiä laukasta sitten, että katsotte, niin saatko mitään reaktiota vai onko sitten silleen, että onko tuo pimahtanut tuo ukko, että jos ei tapahdu mitään, niin sitten täytyy vaan keskittyä siihen tinttaamiseen ja boolin kanssa läträämiseen. Kyllä, sijoitus sekin. Joo. No sitten hei sektori alkaa täydentyä, sä huomaat, että me ollaan silleen ja aika monta astetta tämmöistä mahtuu. Ja nämähän ei siis tule missään tärkeysjärjestyksessä. Nyt sanottakoon sekin vielä, koska nyt tulee tärkeä. Terveys, liikunta, harrastukset. No sanotaan näin, että eihän tästä sijoittamisesta, jos on pitkäänteistä sijoittamista, sä näet itse silleen, että vaikka eläke on se juttu, sinne kun pääsee, niin on kiva semmoinen lisäturva kertynyt, sen jälkeen elämä on paljon auvoisempaa, ja se on varmaan ollut matkan varrellakin sinne, mutta se on se, niin kuin se iso goali siellä, mihin sä tähtäät. Jos terveys sakkaa ihan täysin, sen takia, että sä oot viettänyt unettomia öitä trading-pömpelin ääressä ja laiminlyönyt kaiken näköisen liikunnan ja terveyden ihan kokonaan, niin sä et pääse sinne. Ei, sun täytyy elää pitkään, koska aikaa rahaa. Joo. Ja korolle efekti vaatii aikaa. Ja jos sä aloitat vähän myöhemmin kuin vastasyntyneenä, niin
Se on vissi pointti, sun kannattaa elää 100-vuotiaaksi. Niin. Ja sitten vähän tämä etulyöntiasema versus takamatka. Jos sä et pidä terveydestä huolta, saat pumppu tykittää tuplanopeudella ja hikeä puskea, kun sä katsot kursseja tuossa ja ylipäätänsä, niin että se voi olla mitään etulyöntiasemaa semmoiseen toisen tyyppiin, niin, joka on tosi fressissä kondiksessa ja ajatus juoksee kirkkaana ja tekee ehkä järkeviä päätöksiä. Joo, en tiedä vielä, onko se osoitettu, että ajatus juoksee vähemmän kirkkaasti, jos sä et pidä huolta itsestäsi. No sanotaanko, että tästä ei ainakaan haittaa? No ei varmasti ole, ja siis jos ei muuta, niin aivotoimintaan tarvitaan happea. Ja sitä saa enemmän, jos käy lenkillä. Läähättää. Joo. Ja sitä läähättää yleensä enemmän, jos esimerkiksi käy lenkillä. Noniin. Jos pysytään nyt näissä teemoissa. Mutta sitten ehkä semmoinen, että suomalaiset, no perinteisesti on aika nihkeetä, että jos joku paikka kolottaa, niin no en kyllä sinne lääkärin pakeille mene. Niin. Mutta olisiko se aika mennä sinne? Ja sitten se, että joskus on mahdollisesti, kannattaisi myös investoida siihen omaan terveyteen, vaikka kuinka pahalta tuntuu. Mä tiedän, että kun sijoittajat on yleensä tosi sniiduja. Se on se puvun takki 70-luvulta ja mihinkään ei investoida, mutta entäs se oma terveys? Niin. Et jos jossain vaiheessa tulee semmoinen, että näkö alkaa sumenee, että täytyy oikeasti käydä joku silmäleikkaus tekemässä tai joku muu syöpä iskee tässä, joo, mä jään tänne jonoon odottelemaan, että kyllä se yhteiskunta tätä hoitaa, niin pitäisikö sieltä vaan sitten sieltä sijoituksista siinä vaiheessa ammentaa ja itse maksaa ja hoitaa homma? No joo, ja kyllä tässä nyt, jos ihan totta puhutaan, niin kyllä tässä niin kuin kai ei tämä sijoitus ole niin kuin elämänlaatua tärkeämpi sitten kuitenkaan, että ei se mene ihan kaiken ohi edelleen, että voihan niitä perhettäkin ja ystäviä olla muistakin syistä, kun niitä ei kannata nyt välttämättä valikoida sen takia, että harrastaako sen sijoittamista tai ei. Ja terveyttä kannattaa harrastaa ihan sen takia, että elämänlaatu on korkeammalla ja silloin siihen kylkeen niin sellainen hyvä tuottava sijoitusharrastus niin ehkä tuntuu joltain, koska sä pystyt myöskin jossain määrin sitten niin kuin syödä niin kuin poimia ne hedelmät. No onhan tässä nyt sillä tavalla, että jos sä oot vaikka juoksija ja sun rupeaa sun klapeissa olemaan jotain häikkää, niin kyllähän sun pitää oikeasti investoida niihin. Tai jos sä oot vaikka yksikätinen rosvo ja se sun ainoa käsi jotenkin rupeaa kremppaa, niin pakkohan se on käydä tohtoripakella. Just näin. Joo, okei. Niin. Joo, yes. Mutta hei, tästä terveydestä ehkä päästään sitten hyvällä aasisillalla kohtaan nimeltä vakuutus. Eli mikä on semmoinen vakuutus, mikä pitää sut tällä polulla? Että jos sä oot pitkäjänteinen sijoittaja, kaikki asiat, mitkä tässä aikaisemmin on käyty läpi, ne on käytännössä johtanut oikeaan suuntaan sua. Sä oot tehnyt niitä valintoja. Mutta entä sitten, jos jotain tapahtuu, jotain yllättävää, niin ehkä se jonkunnäköinen vakuutus on sitten se viimeinen oljenkorsi siinä. Ja se on transaktio. Ja tämä niin kun, muistan elävästi, kun miten Rahaksen kurssilla hankkeneella Henrik Palmeen tultiin kohtaan. Päivän teema oli vakuutusyhtiöt ja hän kysyi, että miksi vakuutusyhtiöitä on olemassa ja sitten joku viisasteli sanoi, että no jotta mä voin ostaa vakuutuksen. Mutta hän siis ei päästänyt tällaisilla tyhmillä jutulla eteenpäin, vaan hän haasti meitä ihan siihen pisteeseen asti, että niin kuin joku keksi sanoa niin, että koska se on taloudellisesti transaktion mielessä niin kuin hirveän tehokasta. Eli kaikille ei satu tyypillisesti samaan aikaan liukastuminen kadulla, ja näin ollen jos ostat kadulle liukastumisvakuutuksen, maksat siitä 2-3 euroa ja meitä on 500 000, jotka ostaa tämän vakuutuksen, niin niille 100, ketä sattuu jotain, niin niille on sitten niin kuin rahaa, millä korvata kaiken näköisiä kremppoja ja nyrjäytymisiä ja poikkimenneitä luita. Tämä on riskinhallintaa. Ja samalla tavalla, kun sä voit ostaa myyntioption osakemarkkinoilta ja suojata sitä, että kurssit lähtee valumaan tai ottaa ekstra paljon vipua futurin avulla tai mitä ikinä, niin ihan tavallinen tapaturmavakuutus tai henkivakuutus tai ihan mikä tahansa, niin se on tällainen niin kuin,
äärimmäisen kustannustehokas tapa hedgata sellaista tapahtumaa, joka on lähtökohtaisesti ei toivottu. Niin. Tässä ei nyt ollut tarkoitus puhua mistään, että sulla on ihan normaali kiinteistövakuutus omakotitaloon. Se on ihan selkeä homma, että sulla semmoinen on, että sä et lähtisi pelailemaan tämmöisellä asialla. Mutta idea on se, että mietipä nyt, että jos sä oot tehnyt kaikki oikein siihen asti, sä oot kouluttautunut siellä, missä piti. Sä oot fiksu. Niin. Sä oot vääntänyt sen omista aivoista niin paljon irti kuin mitä niin. lähtee. Sä oot löytänyt sen puolison, te ootte just tehnyt asuntokaupat, te ootte muuttanut sinne, minne pitää. Vatsa on pullolla. Joo, vatsa on pullolla jommalla kummalla teistä. Niin just Joo, kyllä. Ja tämä tilanne, ja sitten jotain tulisi, niin se romuttaisi todennäköisesti koko kuvion sillä tavalla, että sun pitäisi mahdollisesti luopua tästä kämpästä. Ei välttämättä olisi mahiksi enää pitää sitä. Ei. Ja tämä riski ehkä suurempana just siellä sijoittajauran alkuvaiheessa. Eli silloin, kun sä oot ottanut riskiä, mutta sulla ei oikeasti ole sitä omaisuutta vielä, mikä toisi sitä turvaa. Koska sitten kun ollaan lähempänä, sanotaan, että 5-60 eläkeikää, sulla ei ehkä ole niitä huolettavia enää samalla tavalla. Kämppä on maksettu siinä vaiheessa jo niin kuin moneen kertaan, sijoitusvarallisuutta on kertynyt, niin se vakuutuksen hyöty pienenee, koska sulla on sitä sijoitusvarallisuutta, millä sä mahdollisesti pystyt sitten tämmöisiin tilanteisiin ennakoimaan samalla tavalla. Tai hoitamaan pois päiväjärjestykset. Niin, sä hoidat sen sitten omalla rahalla pois päiväjärjestykset, jos semmoinen tulee. Mutta siltikin se on rahoitusteoreettisesti tyhmää, koska se, että kun sä puulaat pieniä kassavirtoja sillä tavalla, että koska totta kai vakuutusyhtiön, matemaatikon avuin laskee niin kuin todennäköisyyksiä ja tietää tasan tarkkaan, mikä se niin kuin vakuutuksen hinta pitää olla tietylle määrälle vakuutuksenottajia niin, että tilastollisesti aina pystytään korvaamaan heidän vahingot, joille vahingot syntyy, niin vaikka sä oot ihan oikeassa tossakin, niin vakuutus on oikeasti niin kuin periaatteessa niin kuin hyvinkin järkevä rahallinen transaktio. Ja siis liittyy tähän kokonaissalkkuun. No on, että koska tämä yksi osa, jos tämä holkki, sokka, miksi te sanoo tässä 360 asteen ympärössä pettää, niin se on kuin korttitalo, mikä sitten saattaa romauttaa tämän koko muun elämän salkun pipariksi niin sanotusti. Juuri näin. Niin kuin samalla tavalla kuin toinen outlieri, niin kuin tämä terveys, joka jo mainittiin, että jos sulla iskee syöpä ja sä kuolet siihen, niin sitten ei voi enää mitään. Voi olla henkivakuutus ja okei, sun jälkeläiset pääsee vähemmällä vaivalla, mutta kuitenkin niin vakuutus on lähtökohtaisesti hyvinkin perusteltu juttu tässä kokonaispoolissa. No sitten vielä tämmöinen bonussektori tähän keskusteluun. Auto. Onko tämä pelkkä kuluerä vai onko tämä jonkinnäköinen sijoitus? No miten sä saisit autosta sijoituksen muuta kuin, että sä ostat jonkun museoviraston museorekisteriin salliman niin kuin vehikkelin, joka on jonkunnäköinen keräilykappale. Niin. Nyt sä katsot liian kapea-alaisesti tätä. Sä mietit sitä vaan kulueränä, joka on niin kuin täysin eristetty. Se ei vaikuta sun mihinkään muuhun näihin sektoreihin, mitä me tässä käytiin läpi aikaisemmin. Joo. Se ei välttämättä vaikuta siihen, se mihin se vaikuttaa mun mielestä ainakin, asunto. Ne on kombo, auto ja asunto. Et joko sä oot siellä kalliossa ilman autoa tai sit sä oot jossain muualla. Pöndellä autolla. Sitten se vaikuttaa myös siihen sun työuraan sillä tavalla, ja sitä, mitä sä teet. Niin, jos sä oot myyntireiska, niin se on paha, jos ei autoa. Niin, no lähet sä sieltä kalliosta, että jos sun elinpiiri on siinä käytännössä koti, lattekahvila ja se työpaikka pitää olla siinä matkalla. Jos ei se ole siinä matkalla, niin et sinne lähde. Jos sä näet vaikka hyvän tarjouksen Espoon perukolla, jossain tekkifirmassa, siirryt sä sieltä kalliosta päivittäin sinne. Et sä välttämättä siirry. Joo, kyllä sinne fillaroi. No, ehkä joku fillaroi, ei kaikki. Ei välttämättä. Ihan vaan, ja ylipäätään sitten niin perheystävät. Voi olla, että jopa auto vaikuttaa siihen, että millainen perhe sulla on. Kyllä. Siis puhutaan rahoitustieteessä, niin puhutaan vaihtoehtoiskustannuksesta. Ja se soveltuu myöskin tähän autoon. Eli joo, totta kai se auto kustantaa jotain niin kuin hankintamielessä, sitten niin kuin ylläpito kustantaa jotain, ja sitten paskantaa luontoa jollain tavalla jossain määrin, ja siitäkin syntyy kustannuksia.
Leikitään, että me otetaan nämä kaikki kustannukset yhteen läjään tähän näin, ja sitten katsotaan, että mitä se ostaa sulle tämä, tai mitä sä, niin kun, ja mitä se sitten ostaa, niin se voi olla sitä, että sä asut jossain kohtaa, missä on halvempaa, eli se kämppä ei maksa miljoonaa siitä 3 huoneen ja keittiön systeemistä, niin se ei olekaan miljoonan arvoinen, vaan sä saat sen 300 tonnilla, ja näin ollen sä säästät sen 700 tonnia ostokapasiteetti johonkin muuhun, koska sulla on se auto, eikö niin? Kyllä. Ja sitten se mahdollistaa ehkä elintason kasvua siinä mielessä, sun jälkeläiset voi harrastaa asioita, ja kun sulla on 3-henkinen perhe, niin sä voit oikeasti, niin kun, ja niillä kaikilla on 3 eri harrastusta, sä ja sun puoliso sitten singahtaa. Mutta se mahdollistuu. Tai sitten, niin jos sä et hanki autoa, niin lapset ei harrasta mitään muuta kuin ehkä kanteleensoittoa, videopelejä, fine. Mutta se on niinku siis, tää on niinku, pitää se on tiedostaa, päätös. pitää tiedostaa. Ja sitten sä oot ostanut sen millin kämpän 3 huonetta ja keittiö keskustasta ja ajelet sitten jollain Helsingin seudun liikenteen lipulla tai millä ikinä. Tai taksilla. Whatever. Mutta vaihtoehtoiskustannus, just näin. Ja siis lähtökohtaisesti sunhan ei pidä ostaa autoa, jos se kustannus autosta on isompi kuin se hyöty, mikä sulla siitä on. Eikö niin? Ja tähän koskee nyt kaikkia näitä kohtia, mitä me ollaan tässä käyty läpi. Että kaikilla on vaihtoehtoiskustannus. Ja sanotaan nyt elämä tai kuolema, niin se vaihtoehtoiskustannus on aika lähellä 100. Että jos sä kuolet, niin se on niin kuin game over ja se peli jäi siihen. Ja vaikka jälkeläisillä voi olla ihan kivaa, niin sun omalla kohdalla se on aika... Sun oma videopeli päättyy siihen game overiin sitten. Se on sitten game overia, joo. Ja sitten vastaavasti asuinalue, missä asut, niin se vaikuttaa siihen, että mitä muita kustannuksia siihen tulee kylkeen. Ja sitten toisaalta se, että onko se, jos sä asut siinä, niin sitten vaihtoehtoisesti nämä muut oheiskulut kuuluu tavallaan siihen pakettiin, että se niin on mahdollista. No onhan se ne ystävät ja mitä sä harrastat, sitten kaikki jopa nivoutuu osittain myös siihen autoon. Et tässä voi olla monta mielipidettä. Tai autottomuuteen. Mutta joka tapauksessa, niin jos sä tiedostat nämä, että tämä koostuu aika monesta segmentistä, sä teet niissä aktiivisia valintoja, mitä sä haluat tehdä, niin sitten meillä on periaatteessa tämä 360 kasassa. Kyllä. Voi olla, että joku segmentti unohdettiin mainita tässä. Se voi olla. Voi olla, mutta sanotaan nyt vaikka lasten hankinta, voidaan mennä kaikennäköiseen tällaiseen meditaation harrastaminen, no se ehkä menee siihen terveyteen, ties mitä, mutta niin kuin, tässä niin kuin, tämän jakson pyrkimyksenä on siis lähinnä ollut se, että kun ihminen ei niin kuin harrasta säästämistä ja sijoittamista vakuumissa, yhtä vähän kuin Suomi niin kuin tällaisena taloutena ei elä tyhjössä. Mitä sitten? No siitä niin kuin konkreettisesti seuraa sitä, että koska me ei eletä tyhjössä, me saadaan rahaa viemällä asioita Suomesta muualle maailmaan, niin me ollaan riippuvaisia siitä, että minkälaisilla kustannuksilla pystytään tuottamaan minkälaisia tuotteita tai palveluita täällä Suomessa. Koska jos kaikki meidän tuotteet ja palvelut, mitä Suomessa tuotetaan, on loppupeleissä asiakkaalle kalliimpia ja huonompia kuin ne muut vastaavat kilpailevat tuotteet ja palvelut muualla maailmassa, niin tiedätkö mitä tapahtuu, Mikko? No musa se on jonkin aikaa, mutta sitten se Suomen jakkara on kadonnut sitten, kun se musa loppuu. Ei se edes ole jonkun aikaa, se pysähtyy siihen seinään tällaisessa kuvitteellisessa ympäristössä. Ja sama asia on sijoittamisessa ja säästämisessä. Et ihan samalla tavalla, jos se tosiaan terveys loppuu nollaan, eli se delaat, niin sitten se on niin kuin game over. Ja sitten vastaavasti kaikki nämä palikat, niin kun se henki pihisee, niin kaikki liittyy kaikkeen. Kyllähän se just näin on. Otetaan niin kuin yhteenvetona niin kuin tavallaan tällainen 2 ääripuolta. Yksi on se, että sä oot se himosijoittaja, stockpickeri, luet itsesi nirvanaan päivästä toiseen ja hankit sellaisen koulutuksen, joka tukee sijoittamista siis niin kuin suoraan maailmalle. Ja sä menet sellaiseen duuniin, missä sä saat informaatiota, sulle syötet, sä oot salkuhoitaja jossain ja sit sä ehkä jopa sijoitat niitä sun omia rahoja sen sun hallinnoiman rahaston kautta, jolloin sä niin kuin optimoit sen koko härvelin niin kuin tältä näkövinkkeliltä. Silloin tää on niin kuin yksi puhdas ääripää, miten sä voit niin kuin
olla se pitkäjänteinen säästäjäsijoittaja. Sitten se toinen on se, että sä päätät ottaa sen tilastollisesti ylivoimaisen ja kustannustehokkaan osakesäästämiskuvion itsellesi, osakkeet, pitkäjänteisyys, kustannukset minimiin, joka on niin tuhottoman tylsää, että se vaan vaatii sen, että jos sulla on jotain tuloa, niin sä siirrät ne sinne johonkin tilille ja sitten se joku muu hoitaa kaiken homman sun puolesta ja se ei maksa mitään, sä pärjäät hyvin. Tässä skenaariossa sulla on sitten mahdollista opiskella vaikka filosofiaa tai ihan mitä vaan. Jotain, joka tuo jotain tuloa, jonka sä voit sijoittaa, mutta siinäkin sitten se vaikuttaa, se sun uravalinta vaikuttaa konkreettisesti siihen, miten paljon sä pystyt säästämään. Niin tulojen kautta. Niin, tulojen kautta. Olkoonkin, että se tuotto on aina kaikille sama, säästit enemmän tai vähemmän. Ja tämä jälkimmäinen esimerkki on sitten sitä, että tämä on niin kuin moninaisempi. Että tässä niin kuin, sit sä hankit sen asunnon Tokiosta ja se hoitaa itse itsensä ja sä opetat filosofiaa Cambridgeissa ja säästät pitkäjänteisesti kustannustehokkaasti osakkeisiin, tämä on tämä toinen esimerkki. Mutta se pointti on se, että näiden kahden niin kuin skenaarion välillä niin löytyy kaiken näköistä mosaikkia, mihin liittyy totta kai terveys ja ystävät ja elämänlaatu ja mahdollisesti perhe ja lapset ja jälkeläiset ja kaikki näin. Ja tässä on tehty tällainen niin kuin pikkurillin kynnen mittainen raapaisu kovaan pintaan siitä, että mitä kaikkea tällainen niin kuin voi pitää sisällään. Jes, eli jos tämä nyt oli jakso about elämänsalkku 360 asteen luotaus siihen, mitä kaikki se pitää sisällään, niin en mä tiedä sitten, että se mitä me yritetään sanoa on just se, että tämä on isompi kokonaisuus, tämä sijoittaminen, tässä on monta asiaa, mitkä siihen vaikuttaa. Sä voit suunnitella sitä hyvin, ennakoida. Ei se ole kaikki mitään sattumaa, miten se tapahtuu. Yksi juttu, mitä me ei puhuttu tässä, että kun tämä sijoittaminen koostuu näin moninaisista osista, niin kuinka paljon sä käytät siinä niin kuin velkavipua, ja sitä kannattaa siis miettiä myös kokonaisuutena. Että sulla voi olla oikeasti ne finanssisijoitukset, että siellä ei ole yhtään velkavipua, sitten se asuntosijoittaminen, kuten sanottu, niin ainakin alkuvaiheessa se on niin kuin todella vivutettua. Onko joku muu sektori semmoinen, missä käytät jotain vaikka osamaksujuttua, en tiedä, mutta tämä kokonaisriskitaso sitten näiden kaikkien sektoreiden summana katsoa sitten, että mikä on se tilanne, koska se voi niinku yllättää, jos jokaisessa sektorissa vähän sitä kumuloit sinne mukaan, niin lopputulos on sitten aika riskillinen. Kyllä, ja siis lähtökohtaisesti täytyy muistaa, että mitä nuorempi on, sitä enemmän riskiä, siis heiluntaa pystyy lähtökohtaisesti kantaa, kunhan se ei ole sellaista game over-riskiä, että jos se riski toteutuu, niin sä oot niinku takaisin niin kuin ruudussa 0. Niin, että siellä ei tarkoitatko vähän niin kuin Afrikan tähti, että jos sieltä tulee rosvo sieltä jonkun niin. No sitä mä just tarkoitin, just näin. Ja koska se on sellaista riskiä, mitä ei kannata kantaa. Et niin kauan kun siis me kaikki tiedetään, että jos sä periaatteessa minimoit ne kulut lähelle nollaa, sijoitat osakkeisiin pitkäjänteisesti joko suoraan tai kustannustehokkaiden osakeindeksirahastojen kautta ja väännät siihen 1,6 vivun, niin se lähtökohtaisesti sulla on 98% Buffett-mainen keskimääräinen ylituotto, mitä hänelläkin on ollut. Hänen suurin osa siitä niin kuin lisäarvosta, mitä Buffett on aikaan saanut, on ollut tällaisen 1,6% vivun kautta. Ja niin kauan kun kukaan ei puhalla sitä peliä poikki, vaikka osakekurssit tankkaa ihan täysin, menee niin kuin tippuu 90%, niin silloin sun kannattaa kantaa niin paljon tällaista riskiä kuin ikinä, koska tiedetään, että tarpeeksi pitkässä juoksussa niin osakekurssit tuottaa aina. Niin se on niin kuin, se vaan on näin. Katsottu 220 vuoden ajalta, niin $1 vuonna 1801 sijoitettuna kustannustehokkaaseen osakeindeksirahastoon Jenkkilässä, kuvitteelliseen sellaisen, mutta kuitenkin, niin se $1 arvo tänään olisi $2,5 miljoonaa. Ja tälle aikajaksolle mahtuu kaiken näköistä kuraa, muun muassa pari maailmansotaa. Ja siitäkin toivottiin.
Niin toivotaan tästä vasta edeskin. Mutta se pointti on se, että älä kanna game over-riskiä, sellaista tupla- tai kuittiriskiä, mutta kanna muuten niin kuin tällaista heiluntariskiä niin paljon kuin sielu sietää. Joo. Sitten oli ehkä vielä se, mitä me ei oikeastaan mainittu tässä jaksossa ollenkaan, oli tämä ajallinen perspektiivi. Totta kai ne painotukset näiden eri sektoreiden välillä vaihtuu, riippuen, että missä elämäntilanteessa, minkä ikäinen saat, mikä on sun tavoite, että pääset sinne, tilanteet muuttuu. Mutta joka tapauksessa, niin toivottavasti tämä herätti jonkunlaista uutta virtaa kohti sijoittamista tai ainakin pisti mietitään myös päähän. Että Mulla oli alussa, Miikka, vähän vaikea saada tästä koppia, mutta mun mielestä tämä niin kuin, vaikka nyt itse sanoinkin, niin mun mielestä tässä oli vissi perä tässä jaksossa sit kaiken kaikkiaan joka tapauksessa kuitenkin. All right, kiitoksia. Hei, tämmöinen jakso tällä kertaa, niin katsotaan mitä me keksitään taas ensi viikolla. Moi moi. Moi moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.